Ja hyvää huomenta puolestaan. Se on kisa-aamu ja täytyy sanoa, että tunnelma mun sisällä on jotenkin tosi seesteinen. Mä nukuin tosi hyvin. Mua ei jännitä oikein vieläkään. Se voi ehkä johtua sellaisesta, että kun tietää, että treenikausi meni hyvin. Treenikausi oli 3 osassa. Kaikki 3 osaa meni suunnitellusti. Treenikaudella ei tullut mitään ihmeempiä ongelmia. Varusteet on kunnossa. Motivaatio on kunnossa. Ehkä siitä tulee se sisäinen rauhallisuus, mikä nyt tällä kisa-aamuna sitten vallitsee. Tulin tänne Båstadin tosiaan tuossa pari päivää sitten ja olen ehtinyt hyvin tutustumaan kaupunkiin ja ottamaan rauhallisesti ja tripla tsekkaamaan kamoja. Käynyt Expossa, tutkinut videoita. Kävin tuossa jopa reitin alkuvarrella olevan ensimmäisen nousunkin jo tarkastamassa, että miltä se näyttää. Lähtöön on nyt semmonen 4 tuntia aikaa. Täällä on ihan täydellinen sää. 2 päivää sitten kun tulin, niin tässä kävellessä niin meinas lähtee naama irti, mutta nyt on semmonen, kello on nyt 7 aamulla ja täällä on varmaan joku 6-7 astetta lämmintä tällä hetkellä ja luvannut tonne päivällä sellaista 12 astetta. Eli erittäin hyvä juoksu siis tiedossa. Suht kuivaakin näytti se alkupää olevan, joten en kyllä nyt keksi ainakaan mitään ongelmia. Tietenkin pitkä matka tulossa, 53 kilsaa, joten ei sitä tiedä ikinä mitä siellä tapahtuu, mutta ainakaan sää ei taida nyt olla se tekijä sitten, joka siihen vaikuttaisi. Jotenkin rauhallinen tunnelma. Kaikki näin. Meri on tyyni ja mieli on tyyni. Får vi se händerna i luften en gång till och skrik på 3. 1, 2, 3! Ni kan bättre! 1, 2, 3! Fantastiskt! Courage that you will finish this race. Even in this race you have to believe in the myth. The Guardian of Kullamannen. For many of you have never done this before. Yield. For Kullamannen does not banish pain. He rides through it with mist when the strength begins to fade and the road grows long. He offers no shelter, only guidance. Live through your doubts. Keep on moving forward. 15 seconds. 10 seconds. 5, 2, go! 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 Publikens jubel, händerna i luften! Lycka som en genuin kan 53 kilometer startar här och nu! Starttitavoite
Nyt ei enää 53 kilsaa jäljellä. Ja näin. Vasta muutama 100 metriä ollaan edetty ja nyt ollaan jo ensimmäisessä pullonkaulassa. Tästähän alkoikin sitten reitin ensimmäiset isommat mäet ja kokonaisnousumetreihän tälle reitille tulee noin 750. Voisin vielä nopeasti näyttää vähän tämän päivän reittiä. Aluksi vedetään mäkisempää osuutta sisämaassa, sitten päästään noin 15 kilometrin kohdalla merenrannalle, jota mennäänkin pitkä pätkä. Tarkoituksenani olisi päästä toiselle huoltopisteelle ennen pimeää. Tämän jälkeen alkaakin toinen mäkisempi osuus, jonka jälkeen päästään loppusuoralle ja takaisin Båstadiin. Se alkoi oikein hienosti. Pari kilsaa tultu ja nyt tosta jo tossut märät. Nyt mennään kauniissa metsässä taas. Hienot maisemat. Tässä lasketellaankin jo reitin ekoja pitkiä alamäkiä ja tässä vaiheessa etureisissä tuntuu jo aika pahalta. Ei luvannut hyvää loppureissulle. Tässä näette aika antimalli suorituksen sauvojen kanssa toimimisesta. Vaikka treenikaudella ihan hyvin tuli treenattuakin, niin onhan tää nyt vieläkin aikamoista räpeltämistä. Mutta sitten vihdoin uutta vaihdetta silmään ja sauvojen kanssa sivakoimaan kohti mäkeä. Otin nämä sauvat oikeastaan siksi jo tässä vaiheessa käyttöön, että saisin vähän painetta noista etureisistä pois. Tack. It's heavy. Yeah, thank you. Tämä alkupätkä reitistä olikin hyvin helppokulkuista niittipolkua, eli ei mitenkään teknistä, joten kulku oli vaivatonta.
Ja nyt reitti toikin meidät Grevie-nimiseen kaupunkiin. Reitin varrella tulikin kyllä ohitettua monenmoista kylää ja kaupunkia. Katsoin hetki sitten vasta etäisyyttä. Yhtäkkiä oli tultu jo 10. Meni toi alkumatka aika tempoa etsiessä siinä ihmisten joukossa edetessä. Ensimmäinen nousulaskusetti selätetty, ei ole enää pitkä matka ensimmäiseen huoltoonkaan. Joku 15 tultu varmaan. Olen pistänyt rinnasta. Ei ollut kovin helppoa nyt tää tekeminen. Mut nyt päästään tasaiselle ja hyvä vauhti ollaan saatu pidetty kuitenkin yllä. Ei mitään. Tässä ollaankin sitten aika lähellä merenrantaa, kun huomaa, että alkaa tuuli yltymään ja puusto häviämään. Nyt päästiin tänne merenrantaan ja nyt se onkin melkein loppu matka sitten tätä. Vähän raskaat jalat, mutta eiköhän se tästä. Ja sitten saavunkin ensimmäiseen huoltoon. Alkumatkan murheiden takia mieli oli aika maassa, joten tämä stoppi tuli kyllä tarpeeseen. Det ligger lime där borta. Kanon. Är det vet du vad? Vattenmelon med energi. Det är som vattenmelon. Tack. Ensimmäinen huolto on hoidettu. Oli aika nopea, mutta hyvä kun oli vesiastiat siinä melkein maassa, niin en meinannut kyykkyä edes päästä. Nyt on semmonen reilu 20 takana. Jalat tuntuu niin saatana raskailta. Tästä voi tulla vielä aika pitkä päivä. ...25 kilsaa takana ja ei oo sit yhtään helpottanut tää homma. Jalat on aivan loppu nyt ja siis ihan en ymmärrä yhtään miten tää niinku...
Ei tänne ihan näin tässä vaiheessa vielä pitänyt näin pahat tuntua. Ainakin mun täytyy alkaa tuohon energia-aikataulutuksesta pitää paremmin kiinni. Ei se kyllä jalkoihin mitään auta. No ei oikein hurise kyllä. Tuntuu kyllä aika raskaat jalat on. En ymmärrä. Ei nyt oikein mennyt ihan niin kuin on suunniteltu. Mutta eipä se mitään. Niin kauan kuin eteenpäin menee, niin on hyvä. Mites itsellä? No mä lähdöstä ja myöhästyn parikymmentä minuuttia. Oho. Piti tulla junalla, mutta juna oli vaihdettu bussiin. Oi. Tunnin pitempään. Ai. Mä tulin vasta paikalle, kun oli justiin lähtö. No niin. Mutta sinun haittaisi ajalle niin kauheasti. Niin. Joo. Ootko 5/3 kanssa? Joo. Ikäkauden niin kuin mestaruus. No se oli se hieno saavutus. Vitosia ei yleensä ole kovin monta. Joo. Sitten mennään varmaan tonne päin. Ymmärtääkseni ainakin kartan mukaan. Mentäis tästä tonne. Oi. Oikein punainen ja lentää. Hyvä kysymys. Mun näyttää kartta, no se tonne päin joka tapauksessa. Tässä juoksin hetken suomalaisen Pertin kanssa. Hän oli 75-vuotias ja tosiaan lähti 20 minuuttia minun perässäni ja tuli maaliin 35 minuuttia minua ennen. Tällaiset kohtaamiset tuolla reitillä kyllä toi virtaa siihen omaan tekemiseen. Kiitos Pertille siitä ja onnea vielä Pertille oman ikäsarjansa voitosta. Aika lailla 30 tulee täyteen. Jotenkin tässä sitkutellaan menemään. En tiedä, kyllä sitä on nyt jo tässä vaiheessa taas kyseenalaistanut tämän lajin mielekkyyden ja kaikki ne peruskliseet. Oi voi. Onneksi on sitä myötätuuli. Onneksi. Edes se. Reitti oli kyllä edellisten päivien sateista huolimatta yllättävänkin kuivassa kunnossa. Siellä täällä oli muutamia kosteikkoja, mutta ne eivät menoa haitanneet. Se mikä aikaisemmin oli myötätuuli, niin on nyt vastatuuli. Semmonen 32 kilsaa tultu. Vauhti ei päätä huimaa, mutta jokainen askel on kotiin päin. Noin 20 enää jäljellä. Oi pojat, voi pojat, voi pojat.
monta tuntia täällä. Alkaa vähän hämärtymään jo. Ei varmaan kauaakaan enää, niin tulee jo pimeätä. Nyt mä oon ylittänyt sen kriittisen vaiheen, missä juokseminen sattuu vähemmän kuin käveleminen, niin nyt pääsee sentään vähän eteenpäinkin. Ja tässä saapunkin toiselle eli viimeiselle huoltopisteelle. Suunnitelman mukaan mun piti tässä pitää vähän pidempi tauko, koska edessä oli pimeyttä sekä reitin viimeinen nousuosuus. Toinen huolto suoritettu. Otsalamppu on nyt laitettu päähän. Ainakin yksi tavoite saavutettu, eli pääsin toiselle huollolle ennen pimeyttä. Se oli hyvä. En tehnyt muuta kuin heitin roskat pois ja täytin lötköt ja vaihdoin energiaa takataskusta etutaskuihin. Ja otin vähän suolakurkkuja siitä, ai että. Nami. Ei muuta kuin viimeiselle etapille sitten. Nyt saa jotenkin virtaa kyllä. Jalat on kyllä aivan tuohjona polvesta, mutta muuta on siis kaikki erittäin hyvin. Ei oo paljon enää. 16. Näin se nyt jo menee, kun tänne asti ollaan päästy. Aikamoinen ylämäki menossa. Sain porukan kiinni. Se tässä pimeydessä on myös hyvä, että ei oikein näe korkeuseroa, niin ei tiedä kuin puuskuttamisesta, että milloin nousta ja kuinka paljon. Nyt taisi loppua. Jos jotain hyvää, niin nyt mä olen sit virallisesti ainakin polkumaratonari. 42,5 kilsaa tultu. Jokainen metri on tästä eteenpäin. On täysin tuntematonta. Ollaan vähän niinku viimeisessä nousussa. Jotain pientä siellä tulee vielä tähänkin jälkeen. Nyt on mennyt viimeisestä huolosta tähän asti niin erittäinkin hyvin. Äsken oli sellainen pitkä asfalttitie ja sitä jaksan kyllä hyvin juosta. Ei mitään. Ehkä se on tää kun tietää, että kohtaa toivottavasti on roin. Menee taas nyt 1 tunti ainakin vielä, mutta ei se enää tunnu niin pahalta. Nyt musta ekan kerran jotenkin tuntuu siltä, että mä ehkä pääsen tän maaliin. Enää joku, mä en tiedä, varmaan joku 9. En tiedä, en ole varma. Nyt
Nyt on jotenkin semmonen fiilis, että nyt ei tuu kyllä mikään enää tiellä. Kyllä tää tästä. Hitaasti, mutta hitaasti. Alkaa näköjään satamaan jotain. Jotain tulee vähän, mutta ei kai se haittaa. Tää alkoi tosiaan tulee vähän vettä ja pistin takin päälle, niin saman tien kun oli muutama metri niin takin kanssa mennyt, niin alkoi semmonen alamäki. Se oli kyllä niin mutainen alamäki, että onneksi oli kepit. Sinne ei aika moni pyörimään sinne alamäkeen. Mulla ei valitettavasti ole todisteita siitä mäestä muuta kuin on aika paskaset tossut. Jos niitäkään nyt tässä näkee, en nyt jaksa alkaa kauheasti tiirailla, pitäisi päästä eteenpäin. Tuosta vähän tuntuu, että täytyy pistää kamera taas pois, alkaa vähän alamäet tulla. Täytyy taas vähän keskittyä tähän hommaan. Vittu, alkaa olla hankalaa, kun on mutasta ja sataa ja märkää ja pimeätäkin vielä. Jalat on ihan tuusan nuuskana. Pitäis kaikkien puitteen yli ja ali ja aitoa ylittää ja tällaista. Ei ole enää kovin mukavaa homma. En tiedä onko se ollut missään vaiheessa. Nyt tulee kyllä vettä kuin Esterin persasta. Tuo varmaan linssikin on märkä. Oi helvetti. Nyt ei oo kellään enää kiva. Hirveet alamäki, onneksi on asfalttia sentä. On vähän turvallisempaa vetää. Ei oo enää kuin joku reilu 5 maali. Kyllä tää tästä menee. Nyt tultiin johonkin taikametsään. En tiedä näettekö mitään, mutta on ihan törkeä hieno nämä valot täällä. Mä laitan 3 enää. Ei varmaan sitäkään. Yli 50 kilsaa on tultu ja hyvin menee. Jos sen ihan väärässä on, niin kuulen jo maalialueen ääniä. Semmonen 1,5 kilsaa vielä. Kyllä vielä jaksaa mennä. Ei tää kyllä enää mukavalta tunnu, mutta onko tää ollut tarkoituskaan sitten? Se on sitten jo oma hommansa. Mä lähdin näet paikkeat 8,5 tuntia sitten. 53 kilometriä, muutama 100 metriä enää. On ollut matka. En tiedä. Ai. Tacka. Täällä on maali. Ai. Grattis till fantastisk målgång. Och sen har vi David Salmans från Finland. Welcome into the tennis line, welcome into the stadium, welcome into the center court.
Nyt se on tehty! Den här medaljen till dig. Mycket bra! From France, Abadine Badine, Thank you. 7 seals. Se on siinä. Pitkä matka on nyt tänne eteen juostu ja taivallettu, mutta nyt sitä ei saa kukaan otettua multa enää. Se on siinä. Mä en jaksa enää mitään. On niin loppu. Nyt on juoksukamat vaihtunut olovaatteisiin ja voitaisiin vähän käydä läpi, että miten toi homma nyt sitten meni. Mä olin ennakkoon sinne mielestäni tosi hyvin valmistautunut ja valmistelukausiakin oli mennyt erittäin hyvin. Mä olin tosi itsevarma olo matkalle lähdettäessä, mutta jotenkin todellisuus iski sitten siinä heti jo muutamien kilsojen jälkeen, kun tajusin, että etureidet ei ole ihan ehkä palautunut tuosta treenirääkistä. Oikeastaan ne reisiongelmat sitten jatkuivat läpi koko 53 kilsaa, että se oli aika ikävää, ei saanut pidettyä sellaista juoksutempoa yllä, mitä olisi halunnut, ja varsinkin sitten tasainen keskiosuus siinä reitillä, niin se oli kyllä suhteutettuna ajatuksiin, niin se oli kyllä tosi hidasta etenemistä. Silloin paljon pohdin, että mitä järkeä tässä on ja mitä mä täällä teen ja että tuleeko tästä nyt Nuuksio 2.0 ja mua ei vaan enää kiinnosta tää ja mä lähden häntä koipien välissä menemään. Ja tuli semmoinen totaalinen motivaatiodroppi siihen niin sanotusti. Mutta muistan semmoisen hetken siinä jossain 20 kohdalla, kun suomalainen tuli mun selän takaa ja kyseli siinä, että miten menee, ja kerroin, että ei oikein mene, että on vähän hankalaa, että jalat vähän painaa, ja hän sitten siinä tsemppasi, että kohta on puoliväli tulossa, ja siinä sitten sanoinkin, että se on kyllä ihan totta, että sen jälkeen on sitten vaan kotimatka enää jäljellä, ja tuollaiset yksittäiset tsemppi kautta pienet keskustelut oli kyllä tosi mukavia, ja ne vei vähän ajatuksia siitä itse juoksusta pois, mutta se motivaatio, mikä mulla oli siinä puolessa välissä vähän kateissa, niin se kyllä parani sitten tosiaan sen puolivälin jälkeen aika huomattavastikin, kun kilometrit alkoi niin sanotusti vähenemään, eli päästiin sinne niin sanotusti kotimatkalle, ja oikeastaan loppumatka menikin vähän reisiongelmista huolimatta, niin meni tosi hyvin. Mulla ei mihinkään muualle koskenut tai sattunut, eikä ollut mitään niin kuin sellaista syytä, muuta kuin se ehkä motivaatio, mikä sitten painoi niin kuin kaikista eniten siinä hommassa. Mutta se, että mä olin niin kuin fyysisesti niin kuin kunnossa, se jotenkin sai miettimään, että niin kauan kun mä vaan pääsen eteenpäin, niin miksi mä en menisi eteenpäin. Ja toisen huollon jälkeen sitten oli 36 kilsaa juostu jo, niin sen jälkeen sain jotenkin sit vielä semmoisen extra boostin siihen menemiseen. Se voi ehkä johtua jopa niistä suolakurkuista, mitä mä sieltä huollosta sain. Se auttoi sitten etenemään. Tai toinen vaihtoehto on se, että tiesin, että niin sanotusti ei ole enää pitkä matka, niin se vähän vapautti sitä tunnelmaa. Tosin siinä alkoi sitten pimeys ja alkoi vettä sataa, mutta ne oli tosi toissijaisia asioita. Mua ei häirinyt yhtään se, että siellä tuli niin paljon vettä tai että oli pimeätä tai muuta. Mä olin jotenkin tosi semmoinen putki katse vaan siinä, että niinku puskin vaan niinku täysille eteenpäin. Ja se jotenkin se viimeinen 115 kilsaa, niin ei se, että olisin hymyillyt, mutta ainakin mielessäni hymyilin siitä, että tämä matka on nyt jo niin kuin onnistunut ja tämä tulee onnistumaan vielä ihan maaliin asti. Mutta mulla oli sitten siinä loppuvaiheessa on sitten noi juoksusauvat, niin ne oli sitten ihan koko ajan, koska siellä metsässä pimeässä oli sitten jo aika liukasta ja märkääkin, niin siellä sitten sainkin aika paljon päitä napsittua, kun ihmisillä ei ollut sauvoja, niin heillä oli aika paljon vaikeuksia sitten ala- sekä ylämäissä, jotka oli erittäin liukkaita. Vaikka se onkin aika toisarvoinen juttu, että kuka ohittaa ja
kuinka, niin kyllä se niin kuin antoi motivaatiota kuitenkin se, että sitten kilsa ennen maalia, niin kuulinkin sieltä sitten jo kuulutusten ääniä ja näin jo sieltä sitten kaupungin valoja ja siinä vaiheessa sitten viimeistään nousi jo hymy korviin, että kyllä minusta taisi nyt ultramaratonari sitten tulla. Mutta kaiken kaikkiaan voin sanoa, että kisa meni hyvin. En tiedä oikein mitä olisin tehnyt toisin. Ehkä tietenkin parempi treenikausi, mutta kyllä mä niinku haluan uskoa ja uskonkin, että mä oon tosi paljon kehittynyt kyllä, koska nyt on seuraava päivä juoksemisesta ja mulla ei jaloissa oikeastaan niin kuin ihmeempiä tuntemuksia. Mulla on varpaat ihan kunnossa, mulla on jalat, nilkat, polvet, lonkat ihan kunnossa. Ei mitään niin kuin semmoista ongelmaa siinä hommassa, että ei tässä ihan ruumissäkkiin olla valmiina menossa. Mutta nyt me voitaisiin vielä katsoa, mitä kaikkia varusteilla mulla oli siellä mukana. Lähdetään ihan siitä liikkeelle, mitä mulla oli päällä. Ekaksi lähdetään alhaalta ylöspäin, niin oli New Balancen juoksusukat, erittäin hyvät. Sitten oli Salomonin S-Labin tollaset säärystimet, tosi kevyet. Nämä oli ehkä mulla sen takia päällimmäisenä mukana, että mä vähän pelkäsin, että jos tulee kylmä ja mulla on kuitenkin shortsit jalassa, niin ei tarvitsisi sitten niin kuin miettiä mitään housuvalintoja. Toki nämä on myös kompressiot, että kompressoivat myös sitten pohkeita. Sitten oli Salomonin juoksusortsit. Nämä on vanhat sortsit jo, nämä on juossut mun mukana varmaan kaikki mun maratonit. Hyvät, en vaihtaisi näitäkään pois. Shortseissa tosiaan mentiin. Sitten oli aluspaitana ihan hihaton tämmönen tekninen paita. Tällä mä vähän halusin siirtää niin sanotusti hikeä, että se ottaisi tähän niinkään kuin tähän sitten mun päällispaitaan. Tää on tämmönen varmaan Skoll Stadiumin outletista ostettu pitkähihanen tekninen paita, tosi kevyt. Sitten oli sen lisäksi vielä kädessä oli puffi. Tän piti olla mulla vähän niin kuin sellainen nenänniistopuffi. Ei tarvi joka välissä sitten kaivaa nessuja taskusta. Sitten mennään seuraavaksi mun kisareppuun, eli juoksuliiveihin. Ihan aluksi täytyy sanoa, että kun mä seurasin mun kanssa kilpailijoitani ja heidän reppujaan, niin musta tuntuu, että mulla olisi sellainen vaellusrinkan verran kamaa mukana. Lähdetään liikkeelle. Mulla oli 3,5 litran lötköä, jotka startissa oli sitten täynnä. Nyt niissä ei ole mitään. 3 oli niitä. 2 käytännössä etupuolella ja 1 oli sitten takana, joka oli vähän niin kuin semmoinen varatankki. Sitten oli tosiaan nämä lekin sauvat. Sitten oli hanskat. Nämä oli, tällä reissulla oli turhat, mutta jättäisinkö ne pois? Riippuu tosi paljon säästä. Mä en ole ihan varma, että kuinka alas sitten lämpötila tippuu, varsinkin sitten kun pimeätä tulee. No ei tippunut, ei tullut tarpeeseen. Sitten oli nessuja, näitä taisi olla joku 3 pakettia mukana. Energiapuolelta oli geeliä, muistaakseni tätä mulla oli pari pakettia oli tätä kofeiinillista energiaa, joista toisen vaan join, toinen jäi juomatta. Ja sitten mulla oli noin 8 tunniksi optimoituna vauhtikarkkeja, jossa oli sitten vähän suolaa joukossa. Näitä oli 3 osiolle, jokaiselle oma pussinsa. Sitten oli tää pakollisissa varusteissa ollut mukikin. Tää oli ihan näppärä huoltoon tultaessa, niin pystyi heti siitä sitten nappaamaan vähän vettä itsellensä. Sitten mennään tänne takaosioon. Täällä on sitten ekstra vähän herkkuja. Sitten oli lamppu. Tuli erittäin tarpeeseen. Tää on tosiaan tää Superraptor, josta on toi esittelyvideokin tuolla. Sitten mulla oli varapaita. Mulla on tämmönen merinovillainen varapaita. Tää oli ehkä niitä, mitkä sitten niin kuin
olisi voinut tässä kisassa ainakin jättää pois, koska lämpötila oli niin korkea. Mutta mä vähän mietin sitä niin, että jos mulle siellä tapahtuu vaikka huollon jälkeen jotain ja mä joudun oikeasti kävelemään ja on pimeätä ja märkää ja mulla tulee siellä kylmä, niin että mulla olisi sitten ainakin jotain kuivaa päälle pantavaa. Sitten oli vielä toinen puffi, joka mulla alun perin piti laittaa päähän siinä vaiheessa, kun laitan ton otsalampunkin, mutta laitoin sitten sen mun nenänniistopuffin päähäni, että niin kuin näittekin siinä videolla, niin se ei kyllä istunut mun päähän millään tavalla. En sitä kyllä kauheasti siellä kaunistellutkaan. Että. Sitten vielä vaatteistani oli tämä pakollinen sadetakki, joka mulla oli siinä juoksussakin sitten päällä loppuvaiheessa. Ja tämähän on tosiaan myös pakollisena varusteena, että pitää olla sadetakki, jos sää on huono. Sitten oli vielä varasukat. Vähän niin kuin sen takia, että jos alkumatka on märkää ja tulee jalkoihin jotain rakkoja ja muuta vastaavaa, niin pystyy sitten niin kuin vaihtaa sukat ainakin huollossa. Näillekään ei tullut tarvetta, koska sukat ei kastunut kuin ihan muutaman kerran, ihan pikkuriikkisen vain, niin ne kyllä kuivu sitten. Sitten oli vielä varavirtalähde, tämmöinen 5000 mAh pikkuinen varavirtalähde. Sitten oli vielä nessuja, mutta sitten on ehkä se tärkein, mikä pitää olla aina mukana, eli niin sanottu ensiapulaukku. Ja täällä onkin sitten sidettä. Sitten on ensiapu suklaapatukka. Näihin mennään vaan sitten, kun on oikeasti hätä. Sitten oli volttareinia vähän, jos niveliä alkaa painaa. Särkylääkettä en tarvinnut. Teippiä. Sitten on laastareita, alkoholilappuja, rakkolaastareita YMS ja sitten vielä kynsisakset. Sen lisäksi vielä pakollisena varusteena oli avaruuslakana. Eli avaruuslakana on siinä vaiheessa, kun pitää evakuoitua reitiltä pois ja ei pysty liikkumaan niin kuin loukkaantumisen takia ja ensiapuyksikkö sitten kestää tulla sinne paikan päälle, niin sitten on tämmöinen avaruuslakana, jolla sitten voi pitää itseään lämpimänä. Sen lisäksi mulla oli sitten vielä ensiapulaukussa, niin oli tolle otsalampulle vara-akku. Siinä oli kaikki niin. Toki sitten vielä mulla oli Polarin X-Grid Pro 2 kellona. Tää toimi sitten navigaattorina mulla, eli muutaman kerran jouduin sitten vähän kellosta navigoimaan, kun ei ollut ihan merkkiohjeet tai reittiohjeet eivät olleet ihan niin viimeisen päälle, niin jouduin tästä muutaman kerran sitten katsomaan, että mihin oikein pitää mennä. Siinä oli oikeastaan varusteet, mutta vaikka sanoinkin, että tuntui, että sitä tavaraa oli tosi paljon mukana, niin mä en tiedä paljon, mitä mä olisin tästä voinut niin kuin jättää pois. Toki esimerkiksi toisen paidan olisi voinut jättää nyt kun oli niin lämmin, niin pois. Sukat olisi voinut jättää pois, mutta sitäkään ei tiedä, jos olisi jalat kastunut, niin siitä olisi voinut olla sitten aika paljon haittaakin jättää ne pois. Mutta vähän tuntui siltä, että oli vähän semmoinen turistiomainen, että en tiedä mitä pitää olla mukana, niin otan vähän kaikkia mukaan. Että se varusteesittely oli siinä, yhteenveto oli siinä, aika paljon taisi jäädä sanomatta. Mutta jos jollekin tulee jotain mieleen, niin kysykää ihmeessä, miten tämä reissu meni. Nyt mä lähden meidän Airbnb-hostin suosittelemaan saunaan tonne Karlbadhusettiin. Eli se on tuolla rannalla oleva sauna kautta kylpylä. Siellä pääsee mereenkin uimaan, niin mä lähden sinne nyt. Tulkaa ihmeessä vielä mukaan sinnekin, niin näette vähän kylmissään olevan Davidin. Ei muuta kuin seuraaviin treeneihin. Moro! Sit mennään uimaan. Nää on ihan helvetillisen kylmää.
Siihen loppu tää reissu. Oi.